Kiitos kutsusta ja hyvät ystävät, ja avataan nyt tämä virallisesti. Nyt voin keskittyä sanomaan, jota olin ajatellut. Ensin todella lämmin kiitos kutsusta myös ja myös eduskunnan puolesta tervehdys tähän kansallisesti äärimmäisen tärkeään foorumiin ja teeman käsittelyyn. Ja kiitos myös siitä, että on järjestetty täällä Pikku-Finlandiassa, jossa en ole aikaisemmin tilaisuuksissa ollut. Ihmettelen, että miten tästä rakennuksesta maltetaan luopua aikanaan. Katsotaan, minkälaisia kipuja se tulee aiheuttamaan. Hyvät ystävät, viime vuosina maailmanlaajuiset kriisit ovat värittäneet niin poliittista päätöksentekoa kuin erityisesti työ- ja talouselämää. Kun viruksen aiheuttama kriisitilanne vähitellen laimeni tai helpottui, niin Venäjän hyökkäys Ukrainaan helmikuussa muutti Euroopan turvallisuusympäristöä pysyvästi ja vaikuttaa hyvin paljon myös siihen, että miten investorit tulevaisuutta katsovat. Kriisitilanteet ovat osoittaneet, että pystymme yhteiskuntana kuitenkin vastaamaan epävakautta aiheuttaviin muutoksiin, välillä paremmin, välillä heikommin, mutta pystymme reagoimaan ja vastaamaan, se on hyvä merkki. Pandemian alussa ryhdyttiin heti luomaan pelisääntöjä, jotta yritykset selviytyisivät poikkeuksellista tilanteista. Työmarkkinaosapuolten välillä syntyi yhteinen näkemys työelämän hätäpaketista, johon kuului muun muassa työnantaja- ja työeläkemaksujen kevennys sekä lomautuksia koskevien neuvottelujen nopeuttaminen. Lomautukset ja irtisanomiset koronapandemian alussa osuivat erityisesti nuoriin ja poikkeuksellisen moni- ja ansiosidonnaisen työttömyysturvan ulkopuolelle. Järjestöjen ehdotuksesta työttömyysturvaa parannettiin ansiosidonnaisen turvan kehittymiseen liittyvillä tilapäisillä poikkeussäännöillä. Aika on osoittanut, että yhteiskunnallamme on paitsi kyky selviytyä toimintakykyisenä ja tehdä nopeita päätöksiä kriisi edessä, meillä on myös kyky sopeutua ja ponnistaa kriisistä niin sanottuun uuteen normaaliin tai kriisijälkeiseen aikaan. Korona-aiheuttaman työllisyysasteen pudotuksen jälkeen työllisyyden kasvu on ollut nopeaa ja tulevien vuosien tilannetta arvioivan työmarkkinaennusteen mukaan työllisyys paranee Suomessa erityisesti ikääntyneiden osalta ja myös pitkäaikaistyöttömien määrä laskee. Positiivinen kehitys näkyy myös siinä, että nuorisotyöttömyys on tänä vuonna alhaisinta sitten vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen. Hyvät kuulijat, muutos tapahtuu siihen kriisien kautta. Koronakriisi on muuttanut työpaikkojen toimintakulttuuria, kun digitalisaation mahdollisuuksia on opittu hyödyntämään yhä laajemmin. Korona-aikana normaalitilanteessa ehkä useita vuosiakin, kenties vuosikymmenen vaativaa digimurros tapahtui kuukausissa. Työelämä ja työn tekemisen murros on näkynyt monien, myös minun elämässäni. Pandemian pahimmilla hetkillä myös ministereiden matkustaminen meni lähes nollaan. Olin valtiovarainministerinä juuri tuon hetken. Vuoden aikana olin mukana lukemattomissa kansainvälisissä neuvotteluissa, päätöksentekotilanteissa ja keskusteluissa tekemättä ainuttakaan matkaa. Aikaa ja kerosiinia säästyi. Samoin kotimaisten asioiden ajajien ei juuri tarvinnut tulla Helsinkiin, Teams toimi hyvin. Ministeriössä me arvioitiin, että ministeriöiden tuleva toimitilatarve saattaa tulevaisuudessa työelämän muutoksen työtapojen muutosten myötä jopa puolittua, ja aika näyttää, saammeko tämän säästön. Siirtyminen paikkariippumattomaan etätyöhön on tapahtunut erityisesti koronapandemian siivittämänä. Pandemia oli eräänlainen globaali etätyöpilotti, jonka tuloksia, hyötyjä ja haasteita punnitsemme nyt, kun organisaatiot linjaavat uudestaan työteota vastaan. Kaikilla aloilla ei tietenkään ole mahdollista siirtyä paikkariippumattomaan työhön. Vuonna 2020 noin puolet palkansaajista olivat tehneet etätyötä, ja etätyötä tehneistä yli 90% olivat tyytyväisiä työn sujumiseen. Enemmistön mielestä etätyö on lisännyt työn tehokkuutta ja tuottavuutta.
Paikkariippumattomuus tuo mahdollisuuksia myös työnantajille, sillä rekrytoinnit voidaan kohdistaa laajemmalle alueelle. Parhaimmillaan tämä helpottaa yritysten osaajapulaa. Monessa työyhteisössä on tiimejä, joissa työntekijät eivät ole tavanneet toisiaan kasvotusten. He tekevät töitä jopa eri puolilla maailmaa, mutta silti työ sujuu ja tulokset voivat olla hyviä. Työntekijän näkökulmasta paikkariippumattomuus edistää mahdollisuuksia sovittaa työtä, perhe-elämää ja muuta elämää paremmin. Tämä on tuonut helpotusta esimerkiksi heille, jotka ovat vastuussa ikääntyneiden läheistensä huolenpidosta. Yksilölliset preferenssit kuitenkin vaihtelevat ja kotiin siirtynyt työ voi tuoda haasteita työhyvinvointiin ja sen ylläpitoon. Negatiivisia puolia ovat esimerkiksi vuorovaikutuksia ja kohtaamisten väheneminen, ergonomiaongelmat ja työn tekemiseen soveltuvan työpisteen ja työympäristön puuttuminen. Myös työsuojelun toteutuminen ja työkyvyn edistäminen voi olla haastavaa virtuaalisessa ympäristössä. Työnteon tavan muuttuessa aivan keskeinen onnistumisen avain on johtaminen ja sen kehittyminen. Työelämän muutosta seuraa luonnollisesti johtamiskulttuurin muutos, kun etä- ja hybridityö vaativat johtamiselta enemmän ja uudenlaista otetta. Tulevaisuuden johtamiskulttuurissa korostuu luottamus ja itseohjaavuus. Työntekijät johtavat omaa tekemistään yhä itsenäisemmin ja johtajien odotetaan antavan tilaa itse ohjautuvuudelle. Tämä edellyttää osapuolten välistä luottamusta, halua luottaa ja olla luottamuksen arvoinen. Ja mitä paremmin onnistumme myös ikääntyvien ihmisten töissä pysymisessä tai töihin palaamisessa, että kun minun ikäluokkaani työpaikoilla johtaa ehkä puolet samaa ikä, niin kuin kolmekymppiset ja nelikymppiset, niin siinä on oma haasteensa. Sekin kannattaa tiedostaa. Hyvät ystävät, vahva talous vahvistaa yhteiskunnan iskun kestävyyttä. Tällä hetkellä Suomessa, Euroopassa ja maailmalla on havaittavissa merkkejä taloustilanteen heikkenemisestä ja talouskasvun hidastumisesta. Samaan aikaan ratkottavana on pidemmän aikavälin ongelma, väestön ikääntymistä johtuva työikäisten suhteellinen väheneminen. Siksi on erityisen tärkeää tukea yritysten toimintaedellytyksiä panostaa työllisyystoimiin. Kuten jo mainitsin, tällä hetkellä Suomessa työllisyysaste on kasvanut toivotusti. On välttämätöntä, että tätä kehitystä tuetaan ja uudetkin tavoitteet asetetaan korkealle. Tällöin voimme turvata elinvoimaa ja laadukkaat palvelut koko Suomessa. Korkeasta työllisyysasteesta kiitos kuuluu työnantajille myös erityisesti. Työllisyystalkoissa tarvitaan jokaista ja ennen kaikkea yritykset ovat niitä, jotka luovat työtä Suomeen. Sen vuoksi alueellisella elinkeinopolitiikalla on merkittävä rooli koko Suomen taloudessa. Vaikka työllisyysaste on korkea, erilaiset yritykset kamppailevat osaajapulan kanssa. Työntekijöitä tarvitaan niin hoiva-alalle, teollisuuteen kuin teknologia-alan asiantuntijatehtäviin. Joustava työnteko ja etätyö avaavat tietyn tyyppisiin tehtäviin oven laajemmille työmarkkinoille, mutta on myös paljon työtä, joka tehdään läsnä ja lähellä. Tästä esimerkkinä mainittakoon hoitotyö. Tämän kesän aikanakin kaikissa yrityksissä, joissa olen vierailut, työvoiman saatavuus, sen tuleva varmistaminen, se nousee joka paikassa esille. Tämä keskustelu ei ole enää ollut pitkä aikaa teoreettista, vaan todellisuutta. Tulevaisuuden tavoitteena on, että Suomessa riittää tekijöitä ja osaajia. Mistä niitä osaajia sitten saadaan? Yhtä lääkettä ei ole, vaan toimenpidepakettiin kuuluu muun muassa eläkkeellä olevien työntekomahdollisuudet, osaamistason nosto ja koulutuspolitiikka, pitkäaikaistyöttömien työkyvyn ja työllistymisen tukeminen sekä maakuvatyö ja työperäinen maahanmuutto. Meidän on kaikkien tehtävä työtä, että emme maailmalla tämän Venäjän sodan takia muutu ihmisten mielissä rajamaaksi, rajaseuduksi, vaan että tämä on maa, johon kannattaa investoida. Tällä vaalikaudella on tehty päätös oppivelvollisuuden pidentämisestä.
Päätös on investointi tulevaisuuteen, sillä korkeampi koulutustaso antaa paremmat eväät työmarkkinoilla ja nostaa yksilön ja yhteiskunnan elintasoa. Tällä hallituskaudella on edistetty myös työperäistä maahanmuuttoa, ja sen osalta on käynnissä ulkomaalaislainsäädännön ja lupamenettelyjen kehittämishanke. Hankkeen tavoitteena on lisätä ja sujuvoittaa työperäistä maahanmuuttoa ja luoda kannusteita, jotta kansainväliset tutkinto-opiskelijat asettuisivat Suomeen opintojensa jälkeen. On tärkeää, että Suomi näyttäytyy kansainvälisille opiskelijoille mielekkäänä paikkana asettautua ja elää, ja lupaprosessit toimivat sujuvasti. Suomen houkuttelevuuteen vaikuttaa maahantulovaiheessa tarvittavien palveluiden toimivuus ja saavutettavuus sekä vertaiskokemukset. Kokemus Suomessa työskentelystä muotoutuu pitkälti työyhteisöissä. Näin ollen työyhteisön toimintakulttuuri ja kansainvälisten työntekijöiden huomioiminen työn arjessa ja käytännöissä vaikuttaa vahvasti siihen, miten mielekkääksi Suomessa työnteko koetaan. Jokaisella on siis mahdollisuus vaikuttaa siihen, minkä mielikuvan jätämme kotimaastamme. Myös ulkomailla suoritettujen tutkintojen tunnustamista on parannettava. Päivänne ohjelmassa on tärkeitä ja mielenkiintoisia näkökulmia muuttuvaan työelämään. Olen nyt puhunut etä- ja hybridityöstä ja sen vaikutuksesta johtamiskulttuuriin, itseohjautuvuuden korostumiseen. Näiden lisäksi työnteon rakenne muuttuu ja se luo uusia työmahdollisuuksia. Jo nyt alustatalous jakaa työntekoa uudelleen ja haastaa perinteisiä ammatteja. Alustatalous hämärtää rajaa työntekijänä toimimisen ja yrittäjyyden välillä, ja on hyvä, että aiheesta käydään keskustelua yritysten, työmarkkinajärjestöjen ja valtionhallinnon välillä. Ala kasvaa kiihtyvästi, ja lainsäädännössä on otettava huomioon tämä uusi työntekemisen muoto. Yhä useampi toimii palkkatyönsä rinnalla yrittäjänä, ja yhä useamman ihmisen toimeentulo muodostuu useista lähteistä yhden työnantajan sijaan. Tulevaisuuden tavoitteena on, että sosiaaliturvajärjestelmä tunnistaisi erilaiset työtulon muodostumisen tavat nykyistä paremmin. Tällä hetkellä on käynnissä sosiaaliturvauudistus, jonka tavoitteena on selkeyttää nykyistä järjestelmää ja mahdollistaa työnteon ja sosiaaliturvan yhteensovittaminen vaihtelevissa tilanteissa. Uudistusta valmistelee vuonna 2020 työnsä aloittanut parlamentaarinen komitea, jonka työ jatkuu hallituskauden yli. Pidän erittäin tärkeänä, että uudistuksessa huomioidaan uuden työnteon tavat, yrittäjyys, palkkatyön rinnalla sekä alustatalous. Viimeisenä mainittakoon kolmikantamalli, joka on Suomessa vahvuus, joka on kyennyt myös muuttamaan työelämää. Kolmikantaisen valmistelun jatkuvuus edellyttää myös vastuuta viedä Suomea eteenpäin ja edistää ratkaisujen löytämistä muuttuvassa yhteiskunnassa. Kolmikannan pitäisi olla mieluummin etupainossa kuin reaktiivisena työelämän muutoksiin. Työmarkkinajärjestöissä on osaamista ja ymmärtämystä työelämästä, sen muutoksista ja kehittämistarpeista. Kolmikannan kaikilla osapuolilla tarvitaan myös rohkeutta tehdä päätöksiä. En tietysti nykyasemassani sanallakaan puutu työmarkkinoiden asioihin, mutta kerron näkemykseni läheltä kokemastani historiasta. Meillä pitkän kasvun jälkeen kustannukset nousivat juuri ennen finanssikriisiä, jonka oloissa vientimme mahdollisuudet kilpailla supistuneilla markkinoilla olivat sen seurauksena heikot. Kukaan ei osannut tuolloin kylliksi ennakoida finanssikriisin tuloa. Se tuli ulkopuolelta, mutta se vaikutti meihin paljon. Myös nyt eletään hyvin ennakoimatonta aikaa. Mutta sen uskalla ennustaa, että aikanaan Venäjän julman sodan jälkeen syntyy massiivinen jälleenrakentamisen buumi yhdistettynä satojen miljardien energiaomavaraisuutta parantaviin energiainvestointeihin ympäri Eurooppaa. Meidän pitää yrityksinä ja kansantaloutena olla tuolloin kunnossa ottamaan osamme tuosta buumista ja kasvusta. Meidän pitää kyetä vastaamaan siihen kysyntään, joka maailmalta tulee. Finanssikriisin jälkeen emme vuosikausiin päässeet kiinni muualla EU-alueella tapahtuneeseen talouskasvuun. Nyt meidän pitäisi onnistua siinä, kun
tämän nyt käynnissä olevan kriisin ja sodan jälkeen kasvu vauhdittuu. Hyvät ystävät, näiden sanojen siivittämänä toivon teille oikein hyvää ja antoisaa työelämäfoorumia sekä täällä läsnä oleville että niille, jotka etänä seuraavat meitä.